Moikka kaikille ja tervetuloa uuteen videoon. Ja nyt vihdoin mä oon ajoissa tämän mun buja-videon kanssa, koska viime kuussahan mä julkaisin sen tyyliin kesäkuun ekana päivänä ja ihmiset tuli tosi paljon kommentoimaan, että voinko mä yrittää julkaista niitä aikaisemmin, koska kun mä julkaisin sen silloin, niin kaikki on ehtinyt tehdä niiden omat bujat ja ne ei enää ottaa sit ideoita siitä mun videosta, joten nyt mä oon ottanut opikseni ja mä oon ajoissa. Toivottavasti tää on teistä hyvä juttu. Ja tässä on taas muutama teidän oma versio mun piirroksista. Muistakaa lähettää niitä mulle. Elikkä Instagramissa voi tagata joko Roosa Mononen tai Roosa Draws. Tai sitten vaan lähettää mulle niitä direktissä, jos ei halua julkaista niitä mihinkään. Ja mä oon ollut vähän huono päivittää sitä mun piirtokäyttäjää. Mutta sanokaa, jos te tykkäisitte seuraa sitä ja nähdä siellä niitä viikkokuvia. Koska tässä videossahan te näette vaan sen kaikki trackerit ja näin, mitä mä suunnittelen. Mutta esimerkiksi mun mitään viikkonäkymiä ei sit enää sen kohmitu koskaan näky missään, vaikka nekin on mun mielestä tosi kivoja, joten sanokaa, jos teitä oikeasti kiinnostaa seuraa sitä mun toista piirtokäyttäjää kanssa, niin mä lupaan yrittää tsemppaa sen päivittämisen kanssa. Mutta nyt mä oon saanut sanottavani sanotuksi, joten mennään vaan suoraan katsomaan heinäkuun bullet journal videota. Moikka kaikille vielä täältä VoiceOverin puolelta, eli kuten te varmaan jo huomasitte noista mun söpöistä kynsistä, niin heinäkuun teemana on simpukat ja tällainen vedenalainen merielämä. Eli mä piirsin erilaisia simpukoita ja meritähtiä, ja kohta te näette, mä teen myös sinne ikään kuin semmosia vesikuplia, ilmakuplia. Ja sävyiksi valikoituu muuten tismalleen samanvärinen laventelin sininen kuin noissa mun kynsissä. Ja sitten myös lisäksi sellainen vähän enemmän liilaan taittava sävy. Molemmat on Tombolta ja mut usein kysytään, että mitä kyniä mä suosittelisin bujoiluun. Ja jos haluaa oikeasti panostaa, nämä on aika kalliita kyniä, niin nämä on kuitenkin se, mitä mä suosittelen, koska näissä on aivan sairaan upeat sävyt. Ne on tosi laadukkaita, niissä on se brush-kärki ja sitten myös semmoinen tarkempi pieni kärki, eli todellakin mun mielestä hintansa väärtejä. Kansikuvan jälkeen tulee mun kuukausinäkymä ja tää tulee olemaan tismalleen samanlainen kuin aina aiemminkin. Mulle vaan on kaikista paras tapa piirtää toi normi kuukausiruudukko, koska siitä mä hahmotan vaan oikeasti parhaiten, mitä tapahtuu milloinkin. Mä oon ehkä sen verran visuaalinen ihminen, että mun pitää oikeasti hahmottaa toi kuukausi tolleen niin kuin kuukausi mun mielestä menee. Viikonpäivät mä kirjoitin tollasella pelkällä alkukirjaimella, kaunolla, ja sit mä rajasin tolla mun aksenttivärillä noi yläreunat niin kuin yleensä. Mun mielestä se selkeyttää mukavasti tota ruudukkoa. Ja taas kerran pieni moka. Mä aloitin vahingossa ykkösestä, vaikka oikeasti maanantai on toinen päivä. Mä halusin skippaa sen heinäkuun ekan päivän, koska se olisi mennyt yksinään tolle yhdelle riville. Ja mun mielestä se olisi sit vienyt vaan liikaa tilaa, joten mä ajattelin vain ihan suosella nyt pyyhkiä sen pois maailmankartalta. Sivun tulee nämä mun perinteiset trackerit YouTubelle ja Installe. Siinä on mun mielestä kiva seurata omaa somekehitystä, mutta jos sä et tee somea, niin sun ei todellakaan tarvi laittaa näitä sun bujoon. Sä voit seurata siinä jotain, mikä on sun elämälle merkityksellistä. Alareunaan tein tommosia aaltoja. Mulla oli jotenkin tosi hieno visio näistä mun päässä, mutta sit kun mä otin kynän käteen, niin siitä ei tullutkaan ihan niin hieno kuin mä kuvittelin, mutta olkoon. Ehkä mä kehityn näissä, kun mä piirtelen näitä nyt pitkin heinäkuuta. Ja ohje näihin on siis erittäin simppeli. Piirtelet vaan viivoja ensin kuitukynällä ja sit vaan värittelet sieltä eri väreillä ihan oman mielen mukaan muutamia, mutta kuitenkin silleen, että osa niistä jää valkoisiksi, ihan niin kuin aalloissa on oikeasti semmoisia vaahtopäitä. Niin mun mielestä tosta tuli ihan ok, mutta mä en oo ihan 100% tyytyväinen, eli ehkä mä annan jollain viikkoaukeamalla tälle sit vielä uuden chanssin. Sitten päästään Habit Trackeriin. Tässä mä tein pienen takapakin ja tein pitkästä aikaa sellaisen ison yhtenäisen ruudukon. Mä tein mun ensimmäisenä bullet journal kuukausina aina sellaisen, mutta nyt parina viime kuukautena mulla on ollut sellaiset yksittäiset ruudukot. Mutta pakko myöntää, mä en ole nyt jotenkin jaksanut täyttää niitä niin ahkerasti. En mä tiedä, johtuuko siitä, että on kesä ja muutenkin rutiinit on vähän rennompia. Mutta mä ajattelin, että kokeillaan nyt pitkästä aikaa tätä mun vanhaa tyyliä. Elikkä tossa on vaan päivämäärät ja viikonpäivät tolleen pitkässä jonossa ja sitten tuolla ylhäällä on noi asiat, mitä mä seuraan. Ja sivuun jäi tilaa, joten sinne tuli noita söpöjä simpukoita.
viereen tulee sitten mun budjettitrackeri ja oikeesti, mä en täyttänyt tätä viime kuussa kertaakaan, hävettää myöntää, mutta musta ei vaan ollut siihen, mutta mä en luovuta, mä aion yrittää piirtää tämän niin monta kertaa, että mä oikeesti jaksan täyttää sitä, koska mä haluan oikeesti pysyä selvillä mun rahan käytöstä, joten tää nyt on ihan samanlainen kuin viime kuussa, mutta nyt vielä tsempataan ja koitetaan täyttää sitä vähän ahkerammin. Mutta sovitaan vaikka niin, että jos mä en tässä kuussa täytä sitä, niin mä en saa piirtää sitä enää ensi kuukautena, joten mun on pakko yrittää nyt tsemppaa. Sitten seuraavalle sivulle tulee yksi tosi kesäteemainen juttu, nimittäin pakkauslista. Mulla on tulossa muutamia reissuja nyt kesällä. Mä oon menossa ainakin Ruisrockiin, Majorkalle ja Ibizalle, joten mä ajattelin, että olisi hauska tehdä tänne mun bujoon niille ihan oma sivu. Eli mä teen tuohon muutaman eri kategorian. Siihen tulee vaatteet, asusteet, eli kengät, laukut, aurinkolasit, yms, elektroniikka, eli läppäri, objektiivit, tietokone, kovalevy ja nää. Ja sitten hygienia, eli meikit ja deodorantit ja kasvojenpesuaineet ja sitten vielä tommonen muut kategoria. Eli tänne mä voin sit kirjoitella kaikki tärkeät asiat ja sitten kun mä lähden reissuun, niin mä vaan katon sieltä, että mitä kaikki mä tarviin milläkin reissulla. Ja sivuun tulee taas tää mun ideasivu, eli tänne mä suunnittelen mun YouTube-videot, blogipostaukset, IG-kuvat ja podcastit. Muuten kannattaa käydä kuuntelemassa mun ja mun ystävien podcastia. Sen nimi on Pyömäbileet, mä linkkaan sen tonne alas, meillä on siellä tosi hauskoja tyttöjen juttuja. Alareunaan tuli taas lisää simpukoita, toivottavasti ette kyllästy niihin, koska niitä on tulossa vielä aika paljon lisää. Sitten mä otin tommosen vaaleanruskeen Tombow vielä nyt yhdeksi ekstra väriksi tähän, koska mun mielestä tommonen meriköysi sopii tähän teemaan erittäin hyvin. Mä oon huomannut, että mä oon alkanut keräämään mun puhelimen muistioon ihan jäätävän kokoista to-do-listaa, joten mä ajattelin, että mä siirrän sen nyt ihan suosiolla mieluummin tänne mun bujoon, koska ensinnäkin siksi, että mä olisin vähemmän mun puhelimella, mutta myös siksi, että kun mä kirjoitan asiat oikeasti käsin, niin ne on paremmin mun päässä. Mä jaoin ton tommosella hienolla köydellä 2 eri kategoriaan, eli työjuttuihin ja sitten kotijuttuihin. Mä tosiaan lopetin mun kahvila päiväduunin, eli nyt mä teen täyspäiväisesti somea. Ne kaikki tulee sitten tohon työkategoriaan ja kotikategoriaan tulee sitten kaikki siivoamiset ja mitä nyt kotona tarvitseekaan tehdä. Sitten sivuun tuleekin toi mun ensimmäinen viikkonäkymä ja siitä mä halusin tehdä ihan super simppelin, koska kesällä ensinnäkin mä en tarvii niin paljon tilaa ja mä haluan, että kaikki on vaan helposti yhdellä sivulla tosi selkeästi, niin tänne mä en piirrellyt hirveästi mitään ekstraa. Tikkukirjaimilla vaan kaikki ja that's it. Ja tässä olisi sitten mun valmis heinäkuu, ja hei, oikeasti täytyy myöntää, että mun mielestä tää on mun hienoin kuukausi ikinä. Okei, mä tiedän, mä sanon noin joka kerta, mutta nyt mä oikeasti tarkoitan sitä, ja ei ehkä ihmekään, koska nyt mä oon tehnyt 5,5 vuotta bujoa, eli aika on mennyt ihan sikan nopeasti, mutta tässä mä voin todistaa kans teille, ketkä epäröitte tän aloittamista, että oikeasti tekemällä vaan kehittyy. Ja tää on myös ihan sairaan hauskaa. Kommentoikaa alas, mitä te tykkäsitte tästä teemasta, aiotteko te ehkä kokeilla tätä samaa, ja jos aiotte, niin muistakaa ihmeessä tägätä mut Instagramissa tai lähettää siellä mulle teidän kuvia niistä, niin sitten teillä on mahdollisuus päästä mun seuraavassa videossa näkymään. Kiitos tosi paljon, että katsoit tämän videon, ja nähdään taas ensi videossa. Moikka!